Elli, adoptiolapsi. Pyrtty. Liisa. Vanhemmat. Ella. Anna. Pissikset ja siskokset. Paula. Kiia. Manu. Noida. Sara. Candy. Siskokset. Niklas. Nelli. Sisko ja veli. Anastasia. Kikepike. Kertoja ja adoptiokodinhoitaja. Mikä se oli? Kuka koputtaa näin myöhään yöllä? Avaan ovet. Hei! Hei, olisiko teille mitenkään tilaa pienelle viattomalle lapselle? Hänen Olisi. vanhempansa kuolivat tänä yönä sodassa. Voi ei. Tervetuloa vaan. Kiitos. Tuossa. Tule tänne vain, sinä myös. Ei, minun pitää kyllä mennä. Minne? On vielä yksi lapsi. Kuka? En vielä tiedä, mutta tuli juuri ilmoitus. Hei hei ja kiitos vielä kovasti. Hei. Hei. Voi ei. Pertti. Arvaappas mitä? Me saatiin kuules uusi lapsi. Mitä? Miten sä etanan synnytit? Minä minä sitä synnyttänyt, hullu. Se selittääkin vähän. Mä menen nyt kuitenkin nukkuu. Tai no siis, mä voin ensin laittaa tän vaikka nukkuu, mutta nyt tuut säkin kuule nukkuu. Sä kaipaat unta. Kukko kieku! Kukko kieku jo! On aamu! Jee! Mitä? Kouluun! Moikka Esi, moikka Eipä. Eiku Pipo. Let's go! Pipo! Se oli joku vollotti. Niinpä, ihan hullu tyyppi, joka ikinä vollotti. Nyt turpa kiinni. Mitä te huudatte? Nyt suut suppuun. Älkää huutako täältä mitään rumia. Teidän uusi siskonne ei ole mikään typerys. Uusi sisko. Niin, uusi siskonne, mutta tuon teille aamiaista. Ja nyt rupeatte käyttäytymään. Kohta mennään ulos. Ulos? Niin, onko se tosissaan? Niin just, onko se tosissaan? Mä en lähde ulos. Siellä on kylmä. Tässä aamiaisenne. Kiitti tai jotain. Mä en kyllä mene ulos. Pukekaa ja sitten me lähdemme ulos. Onko selvä? Ei. Onko selvä? Joo, älä rakee. Syöty! Sitten pukekaa ja äkkiä menemme ulos. Saatte nähdä uuden siskonne. Siis mä oon jo pukenut, niin kuin me ollaan jo ready. Mennään jo ja mä en todellakaan halua nähdä sitä mun siskoa tai meidän. Hei, mun pitää laittaa vielä kaulahuivikin. Et oo tosissas. Mä oon valmis, mennään jo äiti. Mennään. Porjano on taaksemme. Nyt, harjappia. Tulkaahan lapset. No niin lapset, juoskaapas kilpaa leikkipuistoon. Voi noita nykyajan nuoria. Niin hyväkuntoisia. Alat tulla jo kulta. Yritetään mekin juosta. Me juostaan kovaa. Ja hengästyttää jo. Et kai pyörtynyt? En ihan. Siinä se meidän leikkipuisto nyt on. Minä menen tuonne keinomaan. Kiikka. Tylsää äiti, lähetään. Niinpä. Tää on ihan sikatylsää. Tuu säkin kulti, tää on ihan sikakivaa. Kiikka. Voinhan minä yrittää. Apua, tää on pelottavaa. Ai, tämähän on ihan kivaa. Pelottavaa. Eiku, tää on mahtavaa. Jee! Mapakiapu iso paikka. Me ei päästä tonne. Se on liian iso ja kiikkuvaa. Niinpä. Ihan epistää. Mäpä taidan kasata. Mä pääsin ylös. Mä oon kukkunan kuningas. Ei jaksa. Iso metsä, mä en ikinä löydä enää kotiin. Voi ei!
Mikäs paikka tää nyt on? No ehkä mä menen tonne päin. Taas näitä pitkiä ja jyrkkiä ylämäkiä. Voi ei, miten iso heinikko. Mut mä haluun kyllä mennä noiden valtavien möhkäleiden luo. No, missä päin ne nyt olikaan? Mä oon liian pieni! Äiti, tuolla on joku. Huomasin hänet. Menen hänen luokseen. Hei, pikkuinen, kaikki on hyvin. Mikä sinulla on? Mä oon meidän perheen pienin. Se ei ole hyvä asia. No mutta jos tulet meidän perheeseen, niin sitten et ole enää pienin. Meillä on sinua pienempi henkilö. Onko? No kyllä vain. Liity meidän perheeseen. Ota mut syliin! Hyvä on, hyvä on. Tuossa on perheesi. Moi. Moi, on Kiia. Moi, mä oon Elli. Moikka, oon Manu, sua pienempi tyyppi. Vau, Manu on best. Tule kotiimme, Elli. Siellä sinua odottaa yllätys. Mitäköhän se meinaa? Yllätys! Hei, ottakaa mua.